Hyvä on tosiaan laitettu kiertämään. Siitä osoituksena on sekin, että te juuri nyt pohditte, miten saada kiusaaminen loppumaan. Laitoin kannustusryhmän pystyyn yhdessä Robinin ja Diandran kanssa maaliskuussa. Kampanja on otettu uskomattoman hienosti vastaan. Sanoin haluavani Suomen olevan maa, jossa kaikki pidetään mukana. Sanoin haluavani, että puutumme ja välitämme, kun jotakuta työnnetään syrjään. Kaikessa yksinkertaisuudessaan tavoite on, ettei Suomessa kiusata ketään. Tuhannet ihmiset, seurat, lippukunnat, kaveriporukat ja muut porukat tarttuivat haasteeseen. Resepti on tämä. Jos jotakuta kiusataan, niin otetaan hänet osaksi porukkaa ja kannustetaan yhdessä eteenpäin, että vähän jeesattaisiin toisiamme. Joskus yksikin kannustava sana tai teko voi riittää. Jokaisella on mahdollisuus vaikuttaa. Kiitos siitä, että tekin olette mukana pitämässä 100-vuotiaassa Suomessa kaikkia mukana.